Tervepä terve! Se on Mikael eli Ihmiskokeilas ja tänään meillä on jälleen vieras. Moikka! Mä oon Jalmari. Mitä mä tykkään tehdä? Pelaa fudista, tehdä videoita, maistella uusia juttuja. Ehkä se ei kuulu tähän mun repertuaariin, mutta tänään. Tänään päästään maistelemaan uusia juttuja. Kyllä. Miten sä händläät tulisuutta? Onko sä tulisten ystävä? Mä haluaisin sanoa, että hyvin, mutta en kyllä varmaan. Mä tykkään niinku vähän tulisesta, mutta en mikään. Et jos mä menen ulkomailla paljon syönyt kaiken näköistä, niin kyllä mä vähän silleen, että okei, tää on too much. Ensimmäinen sipsi. Kaikki on kehunut tätä. Eli pitäisi niinku helpolla lähteä käyntiin. Ainoa pussi näistä, jota mä oon joskus vetänyt sillä lailla, ettei ollut tää kuvaustilanne. Niin. No siis joo, kyllä. Jos on tulisen ystävä, niin voisi ehkä. Mutta en mä tiedä kyllä niinku, että vetäisikö mä tällaisia ennemmin. Ehkä se maistuisi sit, kun sä oot vetänyt 60 silleen, että niin. Okei, nyt on liikaa. Hypätään heti syvään päätyyn. Onko valmis? Oon valmis. Sä oot ollut äärimmäisen säännöllinen ja motivoitunut tekemään asioita, mutta onko sulla koskaan ollut sellaista vaikeampaa aikaa, joka ei ole ehkä välittynyt videolta? Kun tuntuu, että sulla on kaikki mennyt aika tasaisesti. Kyllä, ehdottomasti. Ja tässä mäkin olen tehnyt aika pitkään, jos miettii, että videoita mä oon julkaissut eka videon 2012. 2016 mä aloin tekemään videoita silleen about viikoittain. Mutta totta kai sinne mahtuu väliin sellaisia aikajaksoja, ettei olisi jaksanut tehdä. Ja ehkä sitten, että fokuskin on ollut jossain muussa. Että kyllä esimerkiksi 2022, että silloin mä olin niinku 9 kuukautta oikeissa töissä, sellaisissa töissä, mistä ei niinku pystynyt ottaa aikaa periaatteessa videoille. Mutta kyllä sieltä niinku löytyy, jos katsoo, mun mielestä YouTube-videot on silleen hyvä mittari, koska sieltä pystyy katsoa, että okei, no tossa ei ole tullut vaikka 2 kuukauteen videoa, niin että minkä takia. Niin, en mä tiedä, mutta yleensä siellä on ollut jotain muuta. Miten ensimmäinen? Oli varmaan suht helppoa. Maukaskin vielä. Vai? Ei tunnu mitään tulisuutta, että kyllä se. Nää niinku haiseekin jo semmoiselta niinku tulisen pahalta. Joo. Ja nää on järjestyksessä, että tää ei oo nyt niinku. Nää on järjestyksiä, joo. Okay. Mikä arvosana? Mun mielestä ihan okei. Mä luulen, että tää gäppi toivottavasti oli iso. Mä en toivo, että nyt jokaisessa välissä on yhtä iso gäppi tulisuuden kannalta, koska sit mä lähden täältä kyllä aika nopea. Sulla on tuo Elinpäivän kutee-sarja ollut yksi isoimmista ja suosituimmista. Milläkö sua kiinnostaa jatkaa sitä? Ja kenestä tekisit seuraava video? Joo, se on ehkä sellainen sarja, mikä vähän niinku sattumalta alkoi kerää niinku hyvin katselukertoja. Mä luulen, että se johtui siitä, että koska mä oon aika paljon vaan dokumentoinut mun elämää. Ja nyt näissä videoissa oli silleen, että mulla on oikeasti joku fokus siinä. Että se ei ole vaan mun elämää, niin sit se kiinnostikin niin isompaa joukkoa. Mutta se ehkä mihin mä haluaisin viedä sen on just, että pääsee niinku ihmisten kanssa, seuraa niinku mielenkiintoisia ihmisiä vähän siellä kädestä tai niinku ihan siitä selän takaa ja vierestä. Sen sijaan, että nyt ne videot on usein ollut sellaisia, että mä etin Googlesta tai mä yritän niinku mimikoida jonkun rutiiniin yhden päivän ajan, missä ei saa sitä niinku koko kuvaa. Mutta sitten kun pääsee ihmisen kanssa tähän, niin sitten pääsee kyselemään ihan uusia juttuja. Niin siinä mielessä ehdottomasti haluaisin jatkaa. Teit aikanaan sitä omaa Mitä jos podcastia. Mikä asia tai kuka vieras jäi niistä jaksoista päällimmäisenä mieleen? Kyllä varmaan Arman Alisad. Siinä jaksossa me päästiin aika sellaiselle niinku herkkyysmittaristolla aika niinku hyvälle tasolle. Musta tuntuu, että niinku Armanin tarinat siinä välitti just niitä kokemuksia, mitä se on päässyt kokemaan. Ja se oli siinä mielessä mulle tärkeä jakso, että tuli sellaista niinku inspiraatiota siihen, että että niinku on mahdollista myös niinku maailman mittakaavassa päästä tutustumaan eri kulttuureihin, eri paikkoihin. Ja ehkä mäkin olen niinku reissannut paljon, mutta oonko mä mennyt niin syvälle siihen kulttuuriin, kuin mä olisin voinut mennä, niin ehkä mitä jatkossa haluaisi tehdä, että kun reissaa, niin tutustuu niihin paikallisiin paremmin, menee elää just niin kuin vaikka niiden elämää, tekisi siellä niitä elinpäivän kuten videoita ja miettisi, että miten niitäkin pystyisi ehkä tukemaan jollain tavalla. Ja niin se tilanne oli aika niin sellainen käsin kosketeltava, että jos jonkun niistä kuuntelisin niin uudestaan, niin ehdottomasti sen.
Siirrymme. Nytkö jo? Nyt jo siirrymme sarjassa eteenpäin. Iso sips, ai. Heti tuli. Tuulahdus semmoista. Musta tuntuu, että nämä aikaisemmin me kutitettiin vähän niinku kurkkua. Nyt mä pääsen tällä niinku tänne nenään. Ja sit mä ootan, että varmaan tuossa seuraavassa se tulee niinku silmiin. Tätä en ottais kyllä leffaherkuksi. Eikä ole edes puolessa välissä. Sä oot tosiaan tehnyt 2016 vuodesta asti lähes viikoittain videoita. Niin miten on mahdollista, että sulla ei ole tullut melkein 10 vuoteen semmoista pidempää ajanjaksoa, että ei vaan jaksa tai kiinnosta? Mä luulen, että se on, ja mä oon itekin tätä, tai niinku, gradun on tehnyt nyt esimerkiksi niin menestyvien suomalaisten somettajien niin kuin yrittäjyyden kompetensseista, ja sitten mä oon lukenut paljon tieteellistä tutkimusta somettajista, ja sitten siellä niin kuin aika paljon on myös tätä niin loppuun palamisesta, ja esimerkiksi tämä niin kuin suomalainen proffa Markku Hänninen on, tai ei professori, mutta kuitenkin progradunsa kirjoittanut, tohtori, kirjoittanut tästä niin kuin tubettajan loppuun palamisesta. Ja siinä on just se, että kun on hirveän niin kuin iso autonomia ja niin kuin vapaus tehdä, mutta samalla se on vähän niin kuin loppumaton se on niin kuin paine, että sun pitää jatkuvasti kuitenkin tuottaa sitä sisältöä. Niin siinä on se niin kuin positiivinen kierre, mutta sitten se ajaa sellaiseen negatiiviseen kierteeseen tietyllä tasolla, että sun on pakko jatkuvasti tuottaa sisältöä. Niin se voi uuvuttaa helposti, koska ei ole selkeitä taukoja ja ei osata hallita sitä omaa palautumista. Mulla on ollut se hyvä juttu, että mä oon tehnyt täysin niin kuin sellaista sisältöä, mitä mä tykkään tehdä. Ehkä niin kuin toi on varmaan yksi niin isoin syy, että miksi ei ole tullut sellaista. Että aina on ollut mielenkiintoista tekemistä ja kuitenkin se videoiden, se on pysynyt sellaisen niin kuin kuitenkin hauskana, vaikka se sitten on myös niin kuin työtä. Tuosta pitää hakea nenäliina. Ja löytyy vettä ja piimää ja jos tuntuu, että... Mutta eikö se niin ole, että vesi on vähän niin kuin huono tällaiseen tuli? Se on ihan totta. Nyt mä valkkaan täältä vähän pienemmän. Nämä onkin aika isoja täällä. Se melkein pahentaa se vesi. Joo. Okei, 18 plus. Nyt on K18 sipsiä. Mä en tiedä, onko tää haistelu hyvä, koska tässäkin ne nenät alkaa jo. Niin. Tai silmät alkaa vuotaa, kun laittaa tähän. Joo. Mutta tää on laadukkaampi sipsi. Niinku parempi peruna niin sanotusti. Hypätään sitten vähän kontroversiaalisempaan aiheeseen, nimittäin kryptoihin. Okay. Sä oot tasaisen väliä jo puhunut ja mainostanut niitä. Uskotko sä itse niihin pitkällä aikavälillä ja onko sulla itsellä minkä verran kryptoja? Kyllä mä uskon. Sain tartunnan kryptoihin joskus, kun olin Aallon yrittäjyysyhteisössä ja sit siellä oli ensimmäiset, jotka näitä alkoi niinku mainaamaan. Mikä se on suomeksi? Louhimaan. Mikä vuosi tää siis on ollut? 2018. Niin just, okei. Okay. Joo, mutta silloin mä en tiennyt niinku yhtään mitään niistä ja mä en tutustunut oikeastaan yhtään sen enempää. Mutta sittenhän niinku, silloin oli varmaan sellainen niinku yksi syklin kärki ja sen takia siitä jonkun verran puhuttiin. Mutta se ei kuitenkaan ole mikään mainstream juttu. Mutta sitten se mun ajoitus oli silleen, että mä tulin niinku tässä vaiheessa, pistin niin paljon kuin pystyin ja sit se oli niinku yhtä alamäkeä seuraavat pari vuotta. Mutta sitten tässä vaiheessa, alamäen vaiheessa, just nämä mun kaverit, niin nehän oli silleen, että hei, se tulee vielä nousee, että ei mitään huolta, että tää tulee muuttuu ja krypto tulee muuttaa maailmaa, niin sit mä en ihan siihen luottanut. Mutta sitten nyt kun on tullut uusi nousu, sit mä oon silleen, että come on, nyt mä oon niinku messissä. Et se on aika jännä, että se vaatii sen yhden niinku nousun, laskun ja nousun, sit sä uskot siihen. Koska nyt mä uskon, että moni on hypännyt nyt tässä nousussa mukaan, nyt tulee lasku. Todennäköisesti niin kuin seuraavien kuukausien vuoden aikana, niin nyt ne on siinä tilanteessa, en mä tohon usko. Mutta sitten taas parin vuoden päästä, kun tulee se nousu, niin sittenhän on silleen, että ei vitsi, että krypto tulee niinku muuttaa. Et siinä mielessä mä oon niinku kokenut nyt mun yhden syklin ja sen takia mä niinku myös oppinut tuntea sitä pohjaa, että mikä siellä voisi niinku muuttaa tätä meidän vaikka finanssijärjestelmää. Niin siinä mielessä mä näen sille paljon hyviä käyttömahdollisuuksia niin kuin koko tälle lohkoketjuteknologialle. Mennään eteenpäin. Nappahan sieltä tuota. Nämä on vähän erilaisia putkiloita.
Aivan tällainen tummanpunainen. Joo. Tää ei ole niin kutsuva kuin sellainen oranssi juustonaksu. Ei tosiaan. Milloin viimeksi olet lukenut Lego-lehteä? Et ilmeisesti nuorempana ne oli sun lemppareita. Joo. Onko tullut ylipäätään koskettua Legoihin nyt? Mä yritin, Jätkäsaaressa aina välillä käyn tsiikaa kameravälineitä tuolla verkkokaupassa ja siellä on tosi hyvä Lego-valikoima. Mä en ole ostanut Legoja, ehkä 8, ehkä 10 vuoteen en ole niinku ostanut Legoja, mutta aina kun mä menen sieltä, niin mä tsiikaan aina, onko siellä Lego-lehti. Ja niitä tulee joka kevät, joka syksy. Okay. Ja sit mä otan sen ja se on niinku vessalukemisena tai iltalukemisena. Mutta mä sanoisin, että mä en ole kyllä, ehkä 2024 keväällä on ollut Lego-lehti. Entä sitten, jos pitäisi valita, eläisitkö ilman liikuntaa vai ilman foodista? Eikö nämä mene vähän samaa kategoriaa? Onko liikunta? Liikunta niin kuin kaikki muu. Että niin kuin foodista ei ollenkaan loppuelämäksi vai että ei mitään muuta liikuntaa kuin foodista? Ei foodista. Ei foodista? Ei foodista. Mä tykkään niinku kaikista sporteista. Totta kai niinku foodiksesta on leimaantunut se ykkösjuttu. Mut kyllä mä sit valkkaisin niinku kaiken muun, koska on niin paljon hauskoja lajeja. En tiedä, onko chileihin perehtynyt tai kuullut sanaa ghost pepper? En. No, se on ehkä ihan hyvä. En ole perehtynyt enkä ole kuullut. No sanotaanko, että tämän jälkeen varmaan tiedät suurin piirtein. Joo. Nyt menee silmiin asti toi. Täällä on jotain lukuja, kerro mulle vähän. Tässä lukee 350 kertaa. Se on varmaan Scoville. Kun chilithän menee niin kuin tulisuusasteikolla, Scoville on se asteikko. Et vaikka jalapeeno on noin 3000 Scovillea. Joo. Ja sitten taas Carolina Reaper, joka on maailman tulisin chili, on 1,5 miljoonaa Scovillea. Ja niin sitten näihin sipseihin, vaikka tässä on 350 000 taitaa olla pussissa. Sanotaanko, että jos sä söisit oikeasti chili, jos se olisi 350 000, niin se olisi paljon tulisempi kuin tämä sipsi. Joo. Et se on vähän. Mutta kyllä tämä polttaa, ainakin itsellä, en tiedä. Joo. Niin kurkkuun. Joo, aika jännä, koska täällä mentiin nenää, nyt se on enemmän täällä kurkussa. Mutta joo, hyvä, ettei olla niissä oikeissa chileissä, että sit tästä puhumisesta ei tulisi mitään. Et se olisi kyllä raju. Joo, nämä sipsit on hyvät. Sä oot tehnyt vaikka minkälaista haastetta tässä vuosien varrella. Mikä niistä on muuttanut sun tapoja tai tekemistä? Ei välttämättä pysyvästi, mutta pidempiaikaisesti. Niin, toi on aika jännä, että yleensä kun tekee haasteen, niin se yksittäinen haaste ei kyllä niin paljon niin aika nopeasti se unohtuu sitten. Joo, että just, että mitä vähän niin kuin rankempi haaste, niin sitä epätodennäköisemmin se jää sun tapoihin. Että sitten varmaan niin kuin merkittävimmät haasteet on sellaiset, mitkä on ihan jopa niin pieniä, että niistä tulee vähän niin kuin tylsä video. Että se, että kirjoitan nyt yhden lauseen päiväkirjan joka päivä kuukauden ajan, niin sehän ei ole kovin kiinnostava video, mutta todennäköisesti siitä jää tapa sen sijaan, että kirjoitan tunnin päiväkirjaa joka päivä. Tai että herään 5 aamuun joka päivä tai syön sokerittoman kuukauden. Niin ne ei ole koskaan jäänyt. Mikäköhän olisi? No tuo oli musta hyvä vastaus, semmoinen kiteytys. Mä jatkan vielä, että onko ollut mitään semmoista ns. Niinku turhaa haastetta, mistä ei ollut niinku mitään hyötyä. Et tuntunut, että no, tuli vain testattua, mutta... Niin, ehkä joku tällainen 100 tunnin työviikko, jos niinku pakotetaan se työtuntien määrä, niin noita on aina kiva silleen kokeilla, mutta mä muistan, että esimerkiksi tämän 100 tunnin työviikon jälkeen mä taisin olla 3-4 päivää vähän silleen krapulassa tai työkrapulassa, että sit mä en tehnytkään oikein mitään. Niin se aina niin kuin tasapainottuu, että se 100 tuntia, se on paljon niin kuin yhdelle viikolle. Mutta sitten jos miettii, että on 100 tuntia ja sitten seuraavalla viikolla sä teet vaikka yhtään mitään, niin onko siitä ollut mitään hyötyä muuta kuin se, että sit saat niin kuin viikon aivan loppu. Niin en mä sanoisi ehkä turhaa, kun just kaikista oppii, mutta niin tuollaisia niin kuin, vähän niin kuin överiksi vedettyjä, niin en mä tiedä, onko ne nyt kaikkein parhaita. Joo. Joo, tää on kyllä. Sitten kun tää pikkuhiljaa niin nousee. Joo, ja tää on kokonaisvaltainen. Aika jännä, miten nämä eri sipsit käyttäytyy eri tavalla. Rupee menee kurkku itselläkin
Mä kysyin sua tähän haastikseen jo itse asiassa 24 vuoden lopulla, mutta olit silloin reissaamassa muun muassa Kilimäen Jarolla. Tämmönen vaellus opettaa aina jotain itsestään. Mitä se sulle opetti? Ehkä mulle vähän tällainen niin mielenkiintoinen. Yleensä niin kuin varmaan tollasilla, kun ylitetään itteensä, niin oppii siihen, että keho pystyykin enempää kuin mitä on ajatellut. Mutta musta tuntuu, että mä vähän niin kuin kuvittelin siellä itselleni kaikennäköisiä vaivoja. Tai että jotenkin musta tuntuu, että nyt jos mä menisin uudestaan, niin mä olisin asennoitunut siihen, että hei, että kun mennään korkealle, niin kehosta alkaa välittää tiettyjä viestejä. Ja jotenkin musta tuntuu, että mä oon ollut tosi hyvä kuuntelemaan niin itteeni siinä, että okei, nyt tarvii lepoa ja nyt pitäisi treenata niin kuin kovempaa. Onpa kyllä. Nyt kun puhuu, niin tää alkaa vielä muuttua tulisemmaksi. Niin, että jos mä menisin uudestaan, niin mä tietäisin, että kyllä mun keho niin kuin pystyy parempaan. Ja mä yritän, että mä en kuvittelisi kaiken näköistä, mitä mä siellä ehkä tein. Että onpa tää rankkaa ja kestänkään. Hyvä. Sitten olisi vielä. Daniel kuvasi tätä viimeistä Piritorilta haettu. Tämä on mun oma kokkaama tulisesta soossista. Niin tämä on tätä homemade-osio ja homemadeit on aina vähän semmoisia villikortteja. Okei. Toivon vähän, ettei olisi yhtä tulinen kuin toi äsken. Voi ottaa myös puolikkaa, jos tuntuu. Tai jos haluaa vetää niin all in, niin kokonaan. Ei, käymme kokonaisen verran. Tulisuus sitten pikkuhiljaa nouseva. Mitäs sä oot tähän laittanut? Normaalisti kun syö hyvää ruokaa, niin kysyn kyllä reseptit, mutta nyt vaikka on ihan hyvä sipsi, niin en kyllä tarvii reseptiä, kiitos. Nyt saa se thumbnaili. Sitten kun tää on semmonen niinku hitaasti nouseva, että alussa silleen, että okei. Ja sitten menee vähän aikaa ja... Mutta hän lähtee hyvin. Ainakin näinkö päälle päin. Ois pitänyt ehkä mennä siellä puolikkaalla. Sä oot semmonen henkilö, jolla voisi olla mentori. Joo. Niin A, onko sulla mentori? Ja B, jos ei, kenet ottaisit, jos saisit valita kenestä vaan? Kyllä mä tykkään Ryan Holiday-kirjailija. Sen tavasta tehdä niinku duunia. Jos pääsis hänelle tällaiseen niinku research assistant, niin se olisi aika kova. Mulla on muutama mentori ja yleensä jengi ajattelee, että mentoriksi niinku, että sä kysyt, että voiko sä olla mun mentori. Se ei harvemmin toimii silleen, vaan se on enemmän silleen, että pyrkii hakeutumaan tyyppien seuraan, josta voisi olla apua. Koittaa jeesaa niitä, voiko sä antaa niille jotain. Sitten siihen ehkä muodostuu sellainen suhde, joka tukee molempia. Ei mulla muuta. Tää oli tässä. Hei, kiitos paljon. Kiitos äärettömän paljon. Mukava. Saatiin kalenterit sopimaan ja istumaan alas. Ja kiitos ja anteeksi tästä kärsimyksestä, mutta että... No tää oli mukavaa tähän asti. Tää ei ollut mukavaa. Tän olisi voinut skippaa. Mut musta tuntuu, että ehkä kehitysehdotus ensi kerran aloita täältä. Ei, mutta no vastauksia, et sais niin pitkä. Tois vähemmän editoitavaa. Tuis 5 minuutin video. Mut nyt tää ehkä niinku mielenkiintoisin partia alkaa tästä, niin se on behind the scenes, jälkitunnelmat. Ei oo muuta plugattavaa. Mennään näin. Mennään näillä. Hyvä, kiitos. Kiitos paljon.